turpaa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Hei! Mä oon saanut paketin! Mitähän siinä on? Voi vittu! Noin! Tässä! Hyvä pappa! Lähetän pasiserkkusi asumaan teille! Lähetään jatkoille! Noniin! Mennään motellille, hotellille, jatkoille! Mennään meille, meille, jatkoille! Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet pois tai lähde vittuun täältä! Motellille, hotellille, jatkoille! Mennään meille, meille, jatkoille! Pärjää töissä ja tuhoaa kaiken töissä! En usko tätä! Pärjäätkö siellä? Se pisetä ei antanut mun katsoa telkkariin. Miksei? Tossa mä avaan ulko-oven. Ei töissä, ei töissä. Ai, ai. Pyhä hatu, tu, ai, vittu, tu, saatana. Työnteon hattu, symboli, symboli. Onneni ikuinen kiven hattu. Puen paskaan työpäivän merkiksi. Oh, ja ehkä mun näkeminen ekspirittaa siis kokeillaan. Sieltä mun myyrä tulee. Mä aiotko tehdä tänään mulle paljon rahaa? Emme paljon rahaa. Emme paljon rahaa. Emme paljon rahaa. Emme paljon rahaa. Tuodaan tappiin asti. No niin. Mennään loppuun asti. Opi. Tänään ei perutella, eikä jarrutella. Lähetään jatkoille. No niin. Mennään motellille, hotellille, jatkoille. Mennään meille, meille, jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet pois tai lähde vittuun täältä. Motellille, hotellille, jatkoille. Mennään meille, meille, jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet pois tai lähde vittuun täältä. Let's mennään. Soita taksi, jos oot kiltisti, huomenna mennään raksiin. Arva kiinnostiko sun aamutyö? Ei tää oo yhden illan juttu, nyt on aamuyö. Oma selkee, ei tarvi kelata. Kortit pöytään, mut ei me mitään pelata. Sä oot VIP, mä oon VIP, hetki. Mä oon VIP, siis vitun irstas Petri. Eli nyt oikein liike tee. Ei tää panetus halamalla ohi mee. Hei likat, avataas navi. Äijät kateudesta sinisenä, kun avataan navi. Mennään asiaan, hei Mortti kelaa. Ei tänne tultu, korttia pelaan. Tehäs tytö taikateppu täällä. Mä panen suojat, sit sä katot ananasa käydä. Mennään motellille, hotellille, jatkoille. Mennään meille, teille, jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä. Eli vaatteet pois tai lähde vittuun täältä. Motellille, hotellille, jatkoille. Mennään meille, teille, jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä. Eli vaatteet pois. Palaset loksahtaa paikoilleen niin kuin Tetris.